Terve. Olenkohan livenä? Varmaan jotain elonmerkkejä tulee, jos olen. Olen. No niin, sieltä alkaa ihmisiä tulla paikalle. On perjantai ja tuttu poikkeus. Perjantai-live-lähetys. Lämpimästi tervetuloa sieltä. Porukkaa saapuu jo sankojoukoin paikalle ja osahan kuuntelee teistä tämän sitten tallenteena jälkikäteen. Eli lähetys tietenkin tallennetaan ja kaikki nämä lähetykset löytyy myös YouTubesta. Tämä on itse asiassa jo 6. Ja ihanaa, että tuolla näkyy heti ensimmäisenä viesti, että kiitos taas kun teet tämän. Näitä viestejä on tässä välissä, tässä viikon kuluessa, niin tullut tosi paljon. Enemmän kuin ehkä vielä kertaakaan, jopa oli ulkojumppaa tekemässä yksi ilta, niin siellä tuli eräs pysäyttämään ja sanomaan, että anteeksi, että häiritsen. Ja ruokakaupassa, kun tuolla teen vähän enemmänkin ostoksia useampaan talouteen, niin tulee tai joutuu ja saakin joskus vähän pyöriä. Niin ihmiset on pysäytellyt ja laittellut viestiä ja tuttuun tapaan tuolla osa alkaa nämä jo kertomaan, että mistä he ovat tätä katsomassa. Espoo ainakin mainittu ja myös täällä Espoo, Suomi. Eli ihan hirveän kiva, että on tullut palautteita ja tähän jaksoon, jonka teemana on parisuhde, niin tuli myös todella paljon kysymyksiä ja siellä oli jo muutama, jotka mietti, että mitä ihmeessä teen, kun tämä poikkeusaika loppuu ja nämä live-lähetykset päättyvät. Että täytyy varmaan ratkaista asiaa sitten jotenkin, tai sitten voi olla, että ehkä jotain tekemistä löytyy tämän live-lähetyksen tilalle, kun poikkeusajat vielä joskus päättyvät. Pori, Ilomantsi, Lohja ja Tornio, ja täällä on ollut pitkin poikin maailma. Mä sain tosi hauskan viestin tässä ihan hiljaa noiden kysymysten joukossa, että kun mä usein tässä alussa olen kysynyt, että missä tätä katsot, niin kauppareissa piti ajoittaa niin, että ehtii mukaan. Kiitos Marianne. Sitten yksi äiti kirjoitti tai nainen kirjoitti, että hän kuuntelee nämä aina tallenteena, eli nämä löytyy aina jälkikäteen Facebookista, Hesarista ja mun omilta sivuilta tallenteena, niin myös YouTubesta nämä kaikki mun live-lähetykset. Ja nainen sanoi, että hän parhaimmiten oman aikansa saa lauantai-aamuisin, kun siivoo vessaa ja keittiötä, kun perhe on ulkona ja häntä aina naurattaa tämä kysymys. Ja ajattelin, että tähän alkuun, koska mä huomaan, että tänään mua jännittää poikkeuksellisen paljon, mikä on vähän yllättävääkin, koska on näitä tullut vedettyä ja tähän vähän rupeaa tottumaankin ja Lontookin mainittu ja Saksa. Mutta että johtui varmaan siitä, että tämä jännitys, että niin moni laittoi etukäteen viestiä, että katsoo myös mun tutuista ja läheisistä ja työhön liittyvistä tutuista ja vein tuossa vähän tuommoisia apteekkitarvikkeita eräälle rakkaalle iäkkäälle läheiselle ja siinä parin metrin välillä puhuttiin tuolla rappukäytävässä hänen ovellaan ja hän sanoi, että kun hän elää yksin ja hän sanoi, että on niin ihanaa, että joka perjantai mä oon aina siellä hänen olkkarissaan ja hän virkkaa ja neuloo, eli erityisterveiset Leenalle sinne kotiin ja nyt Leena, sulla on hyvä aikaa tehdä mulle ne lapaset, joita mä olen toivonut. Eli mä oon tosiaan Maaret Kallio ja mä oon kognitiivis-analyyttinen kouluttaja, psykoterapeutti ja myös pariterapeutti, seksuaaliterapeutti, työnohjaaja ja sen sellaista. Ja tänään ollaan tosiaan toivorikkaan parisuhteen äärellä, että mitä sille parisuhteelle tapahtuu tällaisessa ajassa. Ja tietenkin ollaan mä tuun olemaan tosi paljon myös ihan perusparisuhteen äärellä, koska aika tavallisia asioita tapahtuu, ehkä ne vähän tiivistyy, joillakin myöskin helpottuu, eli tämä on tietenkin joillekin myös helpottava aika. Tällä kertaa tuli tosi paljon kysymyksiä ja musta tosi kiinnostavaa oli se, että tuli poikkeuksellisen paljon kysymyksiä miehiltä ja kiinnitin siihen huomiota sen takia, että tosi usein
kysymykset tulee, on tullut ihan koko ajan ihan kaikilta sukupuolilta, mutta että nyt oli erityisen paljon ja musta oli hienoa sen takia, että hirveän usein sanotaan, että parisuhdeasiat on naisten asiat ja naisten asioita ei muuten ole, ne on ihan ihmisten asioita. Ja nämä parisuhteet liittyy kuitenkin tosi paljon myös siihen, että millainen suhde meillä on omaa itseemme. Ne saa aina kaikilla meille, kun kaikki meidän läheiset ihmissuhteet kaikuja meidän lapsuuden suhteista ja miten meidän kanssa ollaan oltu niissä lapsuuden suhteissa, niin ne näyttäytyy ja heijastuu hyvässä ja sitten kyllä myös vähän heikommissa puolissa meidän aikuisien tärkeissä ja läheisimmissä ihmissuhteissa. Ja tuli myös aika kiukkusta palautetta siitä, että minkä tähden pitää puhua parisuhteesta, että ei kaikki elä parisuhteessa. Sain siitä useamman tosi tuiman palautteen. Ja ei tietenkään elä, eikä kaikki elä myöskään yksin, eikä kaikki elä myöskään lapsiperheessä, eikä lapsettomassa perheessä ja niin edespäin. Ja nyt vaan sanon, että kaikki jaksot tai kaikki asiat eivät koske kaikkia. Oikeastaan koskaan, paitsi ehkä rakkaus ja toivo ja tällaisia tarvetoisiin ihmisiin. Eli et ei tämä ole mikään kannanotto tietenkään muualle se, että puhutaan parisuhteista ja uskon, että saa sellaisetkin ihmiset, jotka eivät elä haluamastaan syystä tai haluamattaan tällä hetkellä parisuhteessa tai ollenkaan, niin tämä voi olla silti ihan hyvä paikka pohtia näitä asioita. Olen sanonut monelle, että tervetuloa myös kumppanin kanssa istumaan tämän äärelle. Ja miksi näin? Sen takia, että aika usein olen pitänyt monta vuotta Hangossa parisuhdekursseja ja sitten toki tehnyt pitkään pariterapiaa, eli tein sitä yksilöpsykoterapiaa ja sitten myös olen työskennellyt vuosikausia parien kanssa, niin ne parisuhdekursseilla huomaa sen, että ja toki pariterapiassakin, että se, että ihmiset tai pari saa olla yhdessä ja yhtä aikaa pohtimassa, niin se hirveän usein auttaa jotenkin sen asian nytkäyttämisessä eteenpäin. Että, tai tilanteen tai havaintojen, että ei aina tarvita suinkaan mitään muutosta, vaan tosi usein myös saatetaan havaita, että ei vitsi, tämähän meillä toimii, tai tämähän me osataan tosi hyvin, tai tätä vahvuutta meillä on tosi paljon. Ja nyt jos te katsotte tätä parina yhdessä, ja hirveän monia elää etäsuhteessa tällä hetkellä, eikä pääse sen rakkaan luokse näiden rajoitusten vuoksi, ja sekin tosi paljon kysytytti ja mietitytti, niin voi katsoa vaikka tätä jaksoa yhdessä etänä tai sitten vieretysten. Ja usein se, että yhtä aikaa kuulee ja pysähtyy jonkun äärelle ja sitten voi lähteä miettimään, että mitä toisuus herätti tai miten sä koit. Koska mun kokemus on se, että parit poimii myös tosi eri asioita, vaikka parisuhde luennolta tai niin edespäin, niin tuo poimii tosi eri asioita tai eri korvalla tai se voi olla helpompaa lähestyä niitä pulmallisiakin asioita, kun on kuullut ne siitä ulkopuolelta jotenkin jäsennettävän ja kerrottavan. Jos siellä joku istuu nyt vähän puolipakolla, eli pikkusen pakotettuna sinne kumppanin kanssa, niin kiitos erityisesti sinulle, että tulit. Se on tietenkin luottamuksen osoitus myös kumppania kohtaan, ja vaikka itse tuntuu, että no onko tämä nyt ihan mun juttu, niin jos se on sun kumppanin juttu, niin se voi olla aika tärkeä merkitys hänelle, että te istutte tämän hetken yhdessä. Ja nyt siellä alkaakin kommenttiboksissa tulemaan näitä tympeämpiä kommentteja, eli ainakin vähän jättää vähemmälle sen katsomisen ja keskittyä sitten näihin muihin ja etukäteen tulleisiin kysymyksiin. Aina voi siis tosiaan sulkea tietenkin ohjelman, jos ei se miellytä, että se on ihan niin helppoa onneksi. Tämä parisuhteen sulkeminen ei sen sijaan ole ollenkaan niin helppoa, eli jos siellä nyt saman katon alla asuu ja tosiaan monilla on tullut aikaa huomattavasti enemmän. Ja ihmiset kirjoitti paljon siitä, että on tosi paljon tullut myös hyviä asioita. Mitä mä oon sanonut viime viikonkin jaksossa, kun aiheena oli toivo, että aika moni kuvaa sitä, että tässä tilanteessa, tässä poikkeuksellisessa tilanteessa on tullut esille jotain erityisen hyvää. Tai on huomannut, että onkin tosi tärkeää olla yhdessä. Tai ihanaa, että meillä on enemmän aikaa yhdessä. Ja moni
Niin, moni kuvasi ja kirjoittikin näistä, että kuinka ihanaa on olla niin kuin enemmän tällä hetkellä yhdessä ja jopa on lähtenyt aika syviinkin pohdintoihin miettimään sitä, että missä mä haluan sitä aikaa niin poikkeusajan jälkeenkään käyttää niissä tiimoilta mitä, tai niiltä tiimoilta, mitä me voidaan valita. Eli tietenkään kaikkea ei voida valita, mutta että tosi moni kuvaa sitä, että on niin hirvittävä kiire koko ajan, niin vuosikausien kiire. Ja nyt poikkeustila on tehnyt sen, että me ollaankin vaikka tosi paljon yhdessä tai ollaan viikkotolkulla oltu samassa asunnossa tai kimpassa tai perheenä tai parina. Ja se on nostattanut monenlaisia asioita pintaan, tosi paljon hyvää. Eli on havahtunut silleen, että onpa ihanaa ja tärkeää tämä tosi tavallinen pienessä piirissä oleva elämä. Että tarviiko sitä välttämättä ollakaan ihan niin paljon suhinaa ja menoa, eli sitä semmoista ihan arvokasta kyseenalaistamista. Mutta totta kai se on sitten herättänyt tosi monenlaisia muunkinlaisia asioita, ja tietenkin se, mitä tämä poikkeusaika tuo parisuhteessa enemmän pinnalle, niin se totta kai liittyy myös siihen, että minkälaisessa tilanteessa ollaan oltu ennen tätä poikkeusaikaa. Eli jos siellä on ollut tosi tiukkaa tai vaikeaa tai hankalaa jo etukäteen, niin ei välttämättä tietenkään tilanteen epävarmuuden ja turvattomuuden tiivistyessä. Tai tosiaan moni on joutunut taloudellisesti kovalle, saattaa olla terveydestä huolia. Tai tosi monet vanhemmat kirjoitti sitä, että sitä parisuhdeaikaa on huomattavasti vähemmän kuin aikaisemmin, koska ollaan niin tiivisti lasten kanssa ja vuorotellaan vähän niiden omien töiden kanssa ja pienempien tai isompien lasten kanssa. Ja se parisuhdeaika on se, mikä siellä jää sitten aika vähän. Se on mun mielestä tärkeä huomio sen takia, että vaikka aikaa voi olla tosiaan nyt niin kuin tunnillisesti paljon, eli että ollaan todellakin se koko aika yhdessä ja kimpassa, niin onko sitten semmoista aikaa kohtaamiselle ja pysähtymiselle? Tai jos perheessä on lapsia, niin onko aikaa olla muutakin kuin vanhempi ja työntekijä? Että onko aikaa olla kumppani ja tietenkin myöskin, että onko aikaa olla itsekseen tai oman itsensä äärellä? Siinäkin meidän tarpeet on erilaisia, eli parin sisälläkin toki tarpeet sille, että haluaa olla yksin tai tykkää ja nauttii siitä, että ollaan aamusta iltaan yhdessä ja pystyy ehkä myös rauhoittumaan tai sulkemaan, vaikka muuten maailmaa helpommin on tosi hyvä rauhoittua yhdessä ja toiset taas tarvitsevat sitä enemmän sitä yksinoloaikaa. Mä itse asiassa kysyin vaan sen verran, vaikka tietenkään oma parisuhteeni, olen pitkässä samassa parisuhteessa ollut iät ajat, mutta Se ei ole mikään pääpointti eikä illan teema, mutta kysyin tuossa lapsilta tänään, että oletteko te huomannut äitiä ja isin parisuhteessa mitään muutoksia tämän poikkeusajan aikana? Ja Kuopussa oli, että mitä? Ja että ihan normimeininkiä, vaikka ei tosiaan normimeininkiä, koska kaikki ovat koko ajan kotona. Mä välillä käyn vastaanotolla, mutta muuten kaikki kolme muuta puljaavat täällä ihan koko ajan. Mutta isompi sanomus tosi hauskasti sen ja tunnistan sen, ja se tuli näissä kysymyksissäkin, mutta tietenkin suurempana huolena ihan. Mutta esikoinen sanoi sitten niin, että huomaa kyllä sen, että isi nauttii tästä, että ollaan koko ajan yhdessä ja isillä vaan rakkaus lisääntyy. Ja äiti kyllä kaipaa jo yksinoloa. Ja voi sanoa, että tunnistin siitä kyllä erittäin hyvin. Itseni olen semmoinen puoli-introvertti kirjailija, joka viihtyy hyvin yksin ihan lapsesta saakka. Ja mielelläni käyn vaikka tommosia pitkiä kävelylenkejä, että välillä voisi olla ihan itsekseen, vaikka kaikki on aivan hyvin. Ja sitä tosi paljon niin kuin puhuttiinkin ja kuvattiin noissa kysymyksissä, että saako ottaa omaa aikaa. Totta kai saa ottaa omaa aikaa ja pitääkin ottaa omaa aikaa. Ja että se on hirvittävän tärkeätäkin, koska nyt ollaan tosi tiiviisti yhdessä tai perheelliset on tosi tiiviisti yhdessä. Ja se on hirveän tärkeää, että siitä voi myös neuvotella yhdessä, että me ollaan erilaisia sen suhteen, että kuinka paljon me tarvitaan aikaa itseksemme. Ja myös sen suhteen, että miten me palaudutaan tai lataudutaan.
Toiset meistä latautuu ehdottomasti sosiaalisissa kontakteissa ja se on niin kuin se tärkein keino ehkä vaikka tuulettaa päätä. Ja sitten toisille on tosi tärkeää se, että saa olla aika lailla rauhallinen ja itsekseen ja sen oman mielen äärelle. Ja toki sekä että. Mutta et näistä kannattaa hyvin avoimesti puhua ääneen. Ja minusta on hirveän tärkeää, että jos on jo kuvannut sitä tuonne kysymyksiin, niin kun täällä on, että tarvitsen aikaa itseni kanssa ja tämä tiivis 24-7 suhde on liikaa ja saanko ottaa omaa aikaa, vaikka kumppani ei halua. Ja sitten tuli tosi paljon näitä, että kumppani haluaa olla välillä yksin, mitä ihmettä se tarkoittaa, että se pelottaa. Ja nämä kannattaa tosi suoraan sanoa ääneen. Se meiltä usein unohtuu, että vaikka me ollaan parisuhteessa, joka voi olla tosi pitkä ja tuttukin, niin ei me olla ajatuksen lukijoita. Ja me hirveän herkästi unohdetaan se toisen erilaisuus silloinkin, kun se toinen on tosi tuttu, tai ehkä jopa silloin. Et mitä aikaisemmin pystyy jotenkin kuvaamaan tai kertomaan sitä, että mitä mun sisimmässä tapahtuu, ja ylipäätään toki huomaamaan sitä. Että jos ei osaa itsekään havainnoida, että okei, että mä olen vähän ärtyä, että tässä on niin liikaa suhinaa tai mä tarvitsin omaa aikaa tai että mulla on tosi tärkeää päästä lähelle tai niin edespäin, niin miten ihmeessä toinen voi sitä tavoittaa? Eli tosi keskeinen osa sitä vuorovaikutusta on se, että me oikeasti havainnoidaan, mitä siellä oman mielen sisällä tapahtuu ja että me kerrotaan se toiselle. Se on hirveän helposti sanottu ja se ei ole ollenkaan näin helposti tehty. Ja ennen kaikkea toki kaikki ennakoivat teot tai jos olette olleet jo pitkään yhdessä, niin yksi sellainen tärkeä asia on myös miettiä, että miten meillä on vaikka aikaisemmin jossain painetilanteissa tapahtunut tai käynyt. Että mikä on meille tuttua tai kun tietenkin tämä epävarmuus ja turvattomuus koskee meitä vähän eri tavoin. Että toiselle tämä on todella hengähdyshetki ja moni kirjoitti, että on kokenut helpommaksi tämän poikkeusajan kuin tavallisen arjen, joka on minusta tosi tärkeä huomio ja kannattaa viedä sitä myös sitten sinne tulevaan aikaan poikkeusajan jälkeen oikeasti teon ja konkreettisin toimin. Mutta että toisille se on sitten taas ehdottomasti liian tiivistä. Eli ehdottomasti hyvin olennaista se, että pystyisi havainnoimaan sitä, että mitä musta tapahtuu, mitä mä tunnen ja mitä mä tarvitsen. Ja tähän tarvitsemiseen liittyen mä annan vielä lopuksi semmoisen tosi hyvän tehtäväksi joko ihan yksin tai sitten kumppanin kanssa. Mutta parisuhteessa on ihan valtavasti mahdollisuuksia kyllä myös tässä tilanteessa, koska me ihmiset tarvitaan toisia ihmisiä rauhoittamaan itsemme. Eli kun ajatellaan vaikka tunteita, etenkin negatiivisia, no kyllä myönteisiäkin tunteita, joita meissä viriää, niin meillä on aina meillä ihmisillä tavallaan kaksi keinoa säädellä, eli vaikuttaa niihin tunteisiin. Me ei voida kontrolloida niitä, mutta me voidaan vaikuttaa niihin. Ja semmoinen aikuisten ensisijainen keino on itsesäätely. Eli pyrin jotenkin itse vaikka, että huomaa, että mua rupeaa ärsyttää tosi paljon tai mua rupeaa pelottamaan, niin voi vaikka jutella mieleni sisällä, että kylläpä mua pelottaa tai onko mä ahdistunut tällä hetkellä tai voi vitsi, että mistäköhän tämä lähti viriämään tämä niin kuin näin, että mikäköhän tämän laukas tai mistä tämä lähti kertymään. Ja sitten me voidaan vaikka puhua itsellemme mielen sisällä, mitä viime jaksossakin puhuin, vähän semmoisella ystävän äänellä. Tai, eli sanoa, että hei, että ei ole mitään hätää tai että nyt mä ehkä yritän vähän siirtää fokusta jonnekin muualle. Tai nyt mä yritän tehdä jotain asioita, jotka rauhoittaa mun mieltä. Niin sitten taas meille on kuitenkin kaikille ihmisille, myös meille aikuisille ihan läpi elämän, on tosi tärkeää se, että me saadaan kanssa säätelyä. Eli ei vaan tätä itsesäätelyä, että voin itse vaikuttaa, itse huomata, itse tyynnyttää, mitä me tietenkin aikuiset tehdään ja meidän kuuluukin tehdä. Mutta että me tarvitaan ihan läpi elämän etenkin kovissa paikoissa ja muutenkin semmoisissa herkissä paikoissa, niin kuin hyvissäkin kohdissa, niin me virittäydytään erityisesti sille toiselle ihmiselle ja tarpeelle toisten ihmisten
äärelle. Ja parisuhteessa tämä näyttäytyy tosi hyvänä mahdollisuutena tällaisessakin tilanteessa, joka voi jollekin olla ahdistava tai pelottava tai jotenkin turvaton, että kotona saattaa olla henkilö, jolle voi sanoa, että hei, pidä mua vähän aikaa sylissä tai tänään mua ahdistaa tosi paljon tai että mä oon niin kiukkunen, koska mä oon niin puhki tai mä en saa näitä ajatuksia katkeet, että mulla on tällaisia huolia. Niin meillä on parisuhteessa mahtava mahdollisuus siihen, että meillä on tämä kanssasäätelijä ikään kuin koko ajan siinä, tai ainakin mahdollisuus kanssasäätelyyn. Jo se, että toinen on rauhassa ja toinen kuuntelee ja ottaa vastaan, virittäytyy sille kumppanin kertomalle huolelle tai murheelle, niin jo se rauhoittaa niin lasta kuin aikuista. Eli hirveän usein lähdetään tarjoamaan jotain järkiratkaisuja, ja sellaisia ratkaisuja nimenomaan tai vaikka jotain logiikkaa tai sitten jopa semmoisia vähän ohjeita, että no ei sun kannata tätä hermolla tai ei tota tarvitse ajatella. Ja sehän ei varsinaisesti ihmisen mieltä rauhoita, että toinen sanoo, että no ihan turha totaan ajatella tai ihan turhaan totaan pelätä, niin eihän siinä tapahdu sellaista, että jaa no okei, että lakkaankin pelkäämästä, vaan me aikuiset ja lapset tarvitaan sitä, että toinen pysähtyy, virittäytyy, ottaa hyväksyvästi vastaan. Eli niin kuin virittäytyy sille mun kokemukselle, vaikka se ei olisi sama kuin sun oma kokemus. Ja se on tosi oleellinen pointti, kun puhutaan tunneyhteydestä, joka on parisuhteen kannalta. Tiedetään, että tutkitusti se kaikkein tärkein, siis silloin kun puhutaan hyvistä ja onnellisista parisuhteista, mä oon kirjoittanut tässä näkyy. Näin. Osa näistä mun jutuista perustuu tähän kirjan ja toki myös tuohon tunnekeskeisen pariterapiaan, johon on sitten erikseen opiskellut, niin tuohon Osmo Kontulan tutkimusprofessori Väestöliitosta ja minä tehtiin aikanaan tuo Happy End-kirja, joka käsittelee pitkiä onnellisia ja seksuaalisesti vireitä parisuhteita. Eli se, että on pitkä parisuhde, ei tietenkään vielä oikeastaan tarkoita kauheasti mitään, mutta että onko tyytyväinen ja hyvä parisuhde, joka koetaan oikeasti läheisenä ja jossa on sellainen tuntuma, että mulla on oikeasti yhteys tuohon toiseen ihmiseen ja hän on mun turvani. Hän on mun tukeni ja hänen kanssaan mä voin jakaa. Niin silloin aletaan lähestyä selkeästi enemmän niitä piirteitä, että se parisuhde tuntuu merkitykselliseltä ja tärkeältä. Eli minkä takia se tunneyhteys on tärkeä ja mitä se tunneyhteys tarkoittaa, niin se tarkoittaa juuri sitä, että me koetaan, että mä voin jotenkin jakaa toiselle sitä, mitä mun mielessäni tai mun maailmassani tai mun tunteissani, erityisesti jos mä tarviin sitä säätelyä, tätä kanssasäätelyä, eli sitä, että toinen rauhoittavaa toista, tälle hyvin suomenkielisesti sanottuna. Niin tunneyhteys tarkoittaa sitä, että toinen on vastaanottavainen mulle, hyväksyy mun kokemuksen ja herkistyy sille. Se ei tarkoita sitä, että me koetaan samaa asiaa. Tai että me koetaan aina samaa tunnetta. Toinen voi vaikka sanoa, että ajattelee nyt vaikka jonkun sosiaalisen tilanteen, että on ollut jossain sosiaalisessa tilanteessa kimpassa ja toinen sanoo, että jälkikäteen kotiin tullessa, että mä koin sun vitsin kyllä tosi loukkaavana, että ihan niin kuin, että jotenkin tuntuu, että pilkkaavana ja se jotenkin niin kuin nauraskelit mulle niin kuin näissä sun jutuissasi. Ja kuvaa tällaista aika negatiivistakin kokemusta, joka on tullut toisesta, joka on kaikille meille hankala vastaanottaa. Silloin kun me saadaan negatiivista palautetta ja vielä jos me saadaan sitä omalta kumppanilta, joka on usein kaikkein läheisin ihminen, niin sehän on erityisen kovaa. Ja siinä kohdassa, jos vaikka saisi palautetta kumppaniltaan, että mua ärsytti sun jututtaa, että mä koin, että sä pilkkasit mua sun vitseillä, että se oli aika asiatonta, niin sellaisessa on äärimmäisen olennaista, jos se toinen osaa jotenkin virittyä, että ihan totta, että koet sä sen niin, vaikka itse ei ajatteliskaan.
Ja vaikka itsellä ei olisi ollut semmoista aiettakaan, tai vaikka itse ei olisi ajatellut, että nytpä mä haluan loukkaata tai nöyryyttää tai pilkata tuota mun kumppania. Mutta että jaksanko mä kiinnostua sen toisen kokemuksesta? Jaksanko mä pysähtyä sen äärelle ja vastaanottaa? Se on loppujen lopuksi hirveän lyhyitä hetkiä. Eli ei ne tarvitse olla mitään massiivisia 3 tunnin intiimejä illallisia, vaan että ne voi olla tosi tällaisia pieniä vuorovaikutuksen hetkiä, jotka toistuu siellä parisuhteessa tuhansia ja tuhansia kertaa. Ajatellaan nyt tuota sosiaalista äskeistä esimerkkiä, niin sosiaalisesta tilanteesta, niin semmoisessa oikein unelmatapauksessa, niin se toinen sanoi, että ihan totta, että minkä sä koit niin, eli kiinnostuisi tämä lämmin uteliaisuus, mistä mä usein puhun, että se toimii sekä oman mielen sisällä että toisen ihmisen kanssa. Kiinnostuu siitä, eikä tyrmää tai tuomitse tai arvioi tai ratkaise. Eli jos tuossa vaikka sanoisi, että no sulla nyt ei ole ikinä ollut mitään huumorintajua, niin siinä on tunneyhteys siinä kohti katki. Torjuu sen toisen todennäköisesti siksi, että se tuntuisi jotenkin itseltä vaivannuttavalta tai ei osaa ehkä itse ottaa sitä negatiivista palautetta vastaan, tai että on tosi vaikea sietää kritiikkiä tai kokee, että toinen tuomaroi, mutta pysytäänkö me ikään kuin auki meidän kumppanille ja hänen kokemukselleen? Koska se on ratkaisevaa sen kanssa, että miten toinen sitten taas suhtautuu siihen muun kokemukseen. Kun me otetaan vastuuta siitä omasta palasta vuorovaikutuksessa ja siitä, että me jaksetaan kiinnostua meidän kumppanin tunteista ja kokemuksista silloinkin, kun ne on kielteisesti sävytettyjä, mikä on huomattavasti hankalampaa kuin, ja vaikeampaa kelle tahansa kuin silloin, kun ne on myönteisesti sävyttyneitä. Mutta ei aina niissäkään. Mä ajattelen vaikka tätä tilannetta, joka on tällä hetkellä monelle aika kuormittava. Ja se kuormitus tekee sen, että meidän katsanta usein tavallaan vähän kapenee. Eli että semmoinen sensitiivisyys, herkkyys huomata toisessa tapahtuvia reaktioita tai vaikka läsnäolo. Että huomaat, että hei, että oot se vähän puhki tai mikä sua painaa tai harmittaa, niin se saattaa painetilanteessa tosi monella kaventua. Eikä siinä ole kyse mistään tahallisesta, vaan ennemminkin, että ymmärränkö mä, mitä minussa tapahtuu stressitilanteessa. Ja jaksanko mä miettiä, että miltä se mahtaa tuntua tuossa toisella puolella. Tai miten hän mahtaa kokea sen, kun minä pahdan niin kuin kapealla kujalla eteenpäin, tai sen, että minä rätkätän ja kuljen täällä joka paikassa koko ajan valittamassa ja kritisoimassa, vaikka se johtuisikin siitä, että on hankala olla tai on stressaantunut olla. Eli kyllä sen niin kuin voimavarojen miettiminen ja puhuminen on tosi tärkeää, koska jos ei, että sanottaa toiselle vaikka, että nyt mä oon niin puhki, että en mä jaksa olla läsnä, tai että mä haluan olla yksin, se ei liity mitenkään sinuun. Mä en vaan jaksa tällä hetkellä tai mä tarviin ihan hiljaisuutta, että mä palaudun niin. Tai useita kysymyksiä liittyy tuonne seksuaalisuuteen, seksiin ja läheisyyteen. Et jotkut kuvaa sitä, että kaipaisi vaikka enemmän seksiä, koska ollaan paljon yhdessä, tai rentoutuu tai rauhoittuu sillä tavalla ja kosketuksella ylipäätään. Ja sitten taas osa kuvaa sitä, että se on ehdottomasti tuntuu yhdeltä vaatimukselta toisten joukossa vielä perälle ja lisäksi. Ja että ensin pitäisi jotenkin päästä niinku rauhoituttua tai kokea, että mä oon yhteydessä mun kumppaniin ennen kuin mä voin olla sit fyysisesti häntä tosi intiimisti lähellä. Eli näistäkin kannattaa jutella niin paljon kuin pystyy, niin siitä omasta kokemuksesta käsin ja kuunnella sitä toista. Että se ei ole vaan sitä, että pitää olla seksiä ja toinen sanoo, miten sä aina vingut, jolla se tyssää jo tosi nopeasti se keskustelu. Tai niin kuin tosi monissa tapauksissa tapahtuu, että ei uskalleta edes kertoa. Että ei uskalleta edes kuvata, että siellä tapahtuu paljon niitä parivälillä tilanteita, joita ei edes sanoteta ääneen. Eli ei kerrota vaikka, että tämä ei ollut mulle ok tai tämä loukkasi mua tai tämä tuntui musta pahalta tai mä olisin vaikka tänään kaivannut, että saisit vähän aikaa selittänyt mua, koska mulla oli niin jännittynyt olo.
tai mitä ikinä. Eli se ehdottomasti se tunneyhteys on hirvittävän tärkeä. Silloin me koetaan, että toinen mua varten, me koetaan siinä, että mä oon tärkeä hänelle. Ja on ihan selvää, että missään suhteessa ei, missään ihmissuhteessa, ei yhdenkään vanhemman eikä lapsen välisessä suhteessa, eikä yhdessäkään superhyvässä parisuhteessakaan tapahdu sitä, että sieltä oltaisiin koko ajan jossain aivan priimassa tunneyhteydessä. Se on ihan tuota höpöhöpöä. Se ei ole realismia, vaan tiedetään tutkitusti, että sekä näissä hyvissä vanhempi lapsisuhteissa, turvallisissa suhteissa että parisuhteissa on ennemminkin, ja itse asiassa myös psykoterapiatutkimuksessa näyttäytyy tosi sama psykoterapeutin ja potilaan välillä, niin ei niinkään ole olennaista se, etteikö siellä tapahtuisi katkoksia tai ongelmia tai se yhteys ei katkeaisi tai menisi niin kuin ihan ristiin ja pieleen, vaan keskeistä on enemminkin se, että huomataanko me se, havaitaanko me vaikka, että hei, loukkasiko me sua, tai sanoinko me nyt vähän liian tökerösti, tai kykenenkö mä ottamaan vastuuta siitä mun palasta sillä hetkellä, kun toinen vaikka sanoo, että älä tee noin, että se ei tunnu hyvältä. Tai painaa pään alas tai vetäytyy siitä tilanteesta, eli tämmöisiä enemmänkin passiivisia tai nonverbaalisia katkoksia, joita on usein paljon vaikeampi huomata kuin sitä, että toinen vaikka hyökkää, niin sen totta kai huomaan paljon helpommin. Eli olennaista ei suinkaan ole se, etteikö hommat mene pieleen. Kyllä ne menee. Mä oon tähän Happy Endingin kirjoittanut semmoisen yhden luvun. Me ollaan Osmon kanssa kirjoitettu omat luvut ja mä oon yhden luvun nimennyt niin, että huonosti menee, mutta minköön. Ja se on itse asiassa tosi tärkeetä, että huomaa, kun vaikka kokee, että mä jään yksin tässä tai antaa arvoa sille, että huomaa, että tää tuntuu musta pahalta. Meillä suomalaisilla on keskimäärin liiankin hyvä taito enemmänkin vähän vältellä ja työntää sivuun ja et emme nyt ota tätä puheeksi. Se voi olla sillä tavoin ihan mukavan sisäsiisti parisuhde tai semmoiset ihan niin kuin hienot asialliset välit vaikka omiin vanhempiin tai läheisiin tai kumppaniin, mutta onko ne ihan oikeasti sit tunnetasolla läheisiä? Niin se on ihan tosi eri kysymys. Että onko mun kokemus siitä, että jos mun on vaikka hätä, tai mun on huoli, tai mun on jotenkin niin kuin pelokas arka olla, niin voinko mä luottaa siihen toiseen turvaan? Onko toinen mulle semmoinen ikään kuin, niin kuin turvapesä, jossa vuoroin voidaan käydä tankkaamassa? Että toinen on vastaanottava ja hyväksyvä mua kohtaan ja mä tiedän, että kun mä jaan hänelle mun sisimmässä olevia asioita, niin sit seuraa jotakin hyvää pääosin. Sit seuraa jotakin hyvää. Mä tyynnyn tai me lähennytään jopa riidankin jälkeen, jos niitä riitoja pystytään käsittelemään ja ymmärtämään, että mitä meille tapahtui. Se on huomattavasti olennaisempi kysymys miettiä, että mitä meille tapahtui, kuin että mitä sinä teit tai niin kuin syytellä, koska silloin se katse kääntyy taas jo väärään kohtaan. Tämä kenellepä ei olisi helpompaa miettiä sitä, että mikä kaikki mun kumppanis voisi muuttua ja mitä kaikkea hän voisi tehdä toisin. Mutta yhtä lailla vielä niin kuin hedelmällisempää on miettiä, että millainenkohan mä mahdan olla kumppanina tai mitkäköhän on mun vahvuuksia kumppanina tai mitkä on sellaiset asiat, jotka saattaa mussa olla hankalia ja miten niitä jotenkin ymmärretään ja otetaan vastuu tässä suhteessa. Eli tosi paljon tuli kysymyksiä sekä tarpeista että tunteista ja näiden tunteiden sanottamisesta. Ja sitten mikä musta on hirveän tärkeä aihe, mistä tosi vähän tai yllättävän vähän puhutaan, on yksinäisyydestä suhteen sisällä. Eli kun me puhutaan yksinäisyydestä, niin mehän yleensä ajatellaan sitä absoluuttisena yksinäisyytenä tai yksin olemisena, mikä ei myöskään suinkaan aina ole kielteisesti värittynyttä, mutta se, että ihmiset kokee
vaikka parisuhteidensa tai perhesuhteiden sisällä yksinäisyyttä ja voivat elää hyvinkin likeisesti ja lähellä fyysisesti tai olla jopa tekemisissä toistensa kanssa, niin se on semmoinen asia, josta puhutaan huomattavasti vähemmän ja varmaan tunnistetaankin paljon vähemmän. Eli ajatellaan ehkä liikaa semmoisia ulkoisia asetelmia, että no meillä ei kukaan juo tai meillä ei kukaan lyö tai meillä on niin kuin kiva koti ja meillä on yhteinen asuntolainen ja niin edespäin. Mutta et miltä musta tuntuu mun kumppanin kanssa ja koenko mä, että hänen kanssaan tulee niitä jakamisen kohtia ja hän jotenkin niin kuin tavoittaa minua ja minä häntä. Silloinkin, kun ollaan oltu tosi pitkään yhdessä. Happy End-kirjaa varten tutkimusprofessori Osmo Kontula ja minä kerättiin ainoista näistä pitkistä ja tyytyväisistä parisuhteista. Ja siellä näyttäytyy tosi selkeästi se, että nämä tosi pitkäänkin yhdessä olleet pariskunnat säilytti semmoisen jonkinlaisen niin kuin kiinnostuksen tai uteliaisuuden tai tavallaan päivittämisen taidon sen tutun ja vanhankin kumppanin kanssa. Ja se on musta hirveän tärkeä asia. Tällaisessakin uudessa tilanteessa, missä me ollaan nyt, niin mehän voidaan nähdä tosi uusia asioita sekä itsestämme ja kumppanista tai läheisistä, tietenkin hyvissä ja huonoissa merkeissä, mutta et tuossa Osmo ja mun aineistossa se näyttäytyy musta kauhean viehättävästi, että miten ihanasti ne kuvasi nämä pitkät tyytyväiset suhteessa elävät ihmiset sitä, että vaikka tietenkin se semmoinen ihan uutuuden viehätys siitä, että joka päivä löytää jotain, että oo, hänessä on tällainen puoli tai sukat pyörii jaloissa heti, kun toinen tulee ovesta sisään, niin sitä ei 15 vuoden jälkeen välttämättä ihan joka päivä löydy, että wow, että ai, hänessä on tällainenkin puoli. Niin ei välttämättä löydy, mutta et sitten taas, että säilyykö kuitenkin semmoinen tietynlainen uteliaisuus ja kiinnostus ja päivittäminen suhteessa siihen kumppaniin. Että jaksaks me kiinnostua tällaisessakin kohdassa, että mitä hänestä tapahtuu, tai miten hän kokee tämän, tai mitä hänen mielessään on. Että ei mene semmoisella automaatiolla, jos miettii, että no se kuitenkin ajattelee näin ja turha sille on sanoa mitään. Ja mä en vitti edes kysyä siltä, koska aina toi ukko tai nainen ajattelee tällä tavalla. Eli siinä, missä me ajatellaan, että me itse kehitytään ja kasvetaan ja muututaan vuosien varrella, niin kyllä meidän kumppanillakin saattaa olla varsin hyvin niitä samoja taipumuksia. Eli se tavallaan semmoinen kartalla pysyminen. Toisen kartalla pysyminen ja asioiden jakaminen, niin mä ajattelen jopa niin radikaalisti oman työn ja koulutuksen näkökulmasta, että jos sitä jakamisen ja tunneyhteyden kokemuksia ei ole, niin vaikka se olisi kuinka hieno se suhde, niin onko siellä silloinkin mitään? Tämä oli nyt dramaattisesti sanottuna, mutta silti. Eli kyllä meillä on tosi tärkeää se, että me koetaan, että mä tavoitan ton ihmisen. Vaikka meillä onkin sitten tietenkin arjessa tosi paljon sitä ikään kuin arkipuhetta, kuka vie, minne vie ja mitä hakee ja vaihtaa kesärenkaat ja laittaa ruokaa, niin onko meillä niitä kohtia, joissa me pysähdytään sen toisen mielen äärelle ja ikään kuin niinku kartan äärelle. Tosi ihanasti yksi nainen laittokin niin kuin kysymykseen, johon tuossa monella tapaa vastasinkin, että paljastuuko rakkauden hyvyys tai pahuus kovissa paikoissa, niin kyllähän se näyttää meistä aika paljon ja paljastaa meidän suhteista paljon ja paljastaa ennen kaikkea myöskin sitä, että miten me reagoidaan kovissa tilanteissa ja tunnistetaanko me sitä itse ja ymmärretäänkö me sitä itse ja osataanko me ilmaista tai jakaa ja tavoittaa sitä toisessa vai lähdetäänkö me yksin purjehtimaan ja siis metaforana, että lähdetäänkö me yksin purjehtimaan ja selviämään ja mennään kuin kaksi sotilasta vierekkään, mutta ei niinkään tavallaan niin kuin risteydytä siellä. Eli ei olekaan se tarpeen, että mennään symbioottisesti aamusiltaan koko ajan tiedetä, mitä toinen tekee ja sanoo ja kenen kanssa hän puhuu. Mutta onko siellä riittävästi hetkiä tässäkin ajassa, kun voi olla tosi paljon aikaa, jolloin me jaetaan ja pysähdytään sen toisen äärelle. Eli tavallaan ne vierekkäiset tiet, jotka saakin olla osin itsenäisiä ja erilaisia,
ja erillisiä, ja se on tosi tärkeätäkin, niin missä määrin ne risteytyy. Että mulla on kokemuksia siitä, että mä tiedän, mistä toi toinen meni. Mä haastattelin tätä iltaa varten paripsykoterapeutti Hanna Pinomaata, joka on mun ystäväni ja myöskin olen hänen opissaan ollut vuosia sitten. Perheenjäsenet vilkuttelevat tuolta ja naapurin koirat ja mitä noita nyt on. Niin Hanna musta on tosi ihanan semmoisen vinkin, että yksi semmoinen tehtävä, tai jos ei tehtävä, mutta semmoinen, mitä voi tuoda, eikä musta vaan poikkeusaikaa, vaan muutenkin. Että voisiko puolison tai kumppanin kanssa jakaa tai rakkaan kanssa jakaa tässä hetkessä sitä, että mikä mua huolettaa just nyt. Että mun huoleni tässä on kaikkein eniten se. Ja voiko me olla kuulolla sille toisen huolelle, eikä tarvitse jotenkin lytätä tai vähätellä, ei omaa, eikä toisen huolta. Että meillä voi olla tosi eri kohdissa ja eri paikoissa ne huolenaiheet tällä hetkellä. Ja jo se, että me jaetaan ja toinen virittyy ja kuulee niitä, niin se on oikeasti se ihmisen läsnäolo ja pysähtyminen, välittäminen, vastaanottavuus. Niin se on itsessään jo ihan tosi rauhoittavaa ja myös lähentävää. Ja sen taas sen sijaan taas, että jos me ei kerrota sitä niin kuin tavallaan aika sieltä niin kuin sisimmästä käsin tai pehmeästä käsin, että mua pelottaa tämä tai mua huolettaa tämä tai saa tosi paljon poistaa näitä, mitä tuli paljon, vaikka että puoliso on, tai kumppani on koko ajan kännykällä ja roikkuu laitteilla, ja se vie minulta kaiken tunneyhteyden ja toivon. Miten voin sen ilmaista? Kysy eräs ihminen tuolla, niin se oli musta kans tosi pysäyttävää, että havaitaanko ja ymmärretäänkö me meidän ihmissuhteessa se, että jos emme olla toisiamme varten oikeasti niissä, niin onko sitä ihmissuhdetta tavallaan edes niin kuin sydämen tasolla ja tunneyhteydessä olemassa. Ja kyllä parisuhteessa vaaditaan tosi paljon sitä, ja se on lahja myös, ei vain vaatimus, mutta että me tietoisesti käännytään toista kohti. Et kun toinen tekee aloitteen, niin tavallaan on se aloite sitten, niin kuin, että kertoo, että Hesarissa oli tämä mielenkiintoinen uutinen, tai että vitsi, mua ärsyttää mun kaveri Facebookista tai mitä ikinä, niin käännynkö mä häntä kohti ja pysähdyn siihen ja on häntä varten vaikka sen minuutin? Vai onko niin, että mua ei kiinnosta tai että mä jatkan siellä kännykällä tai mä katson jonnekin koko ajan muualle? Ja mä ajattelen, että tämä aika tietenkin haastaa nyt erityisesti sitä, kun tehdään töitä kotona, että myös ne roolit sekoittuu. Meillä ei ole samalla lailla vapaa-aikaa tosi monella kuin normaalisti, kun palataan töistä kotiin. No toki laitteet muutenkin tunkee sitä vähän eri lailla kotiin. Mutta mielettömän tärkeää on se, että kun mä en voi olla tavoitettavissa, niin senkin voi sanoa ihan suoraan. Tai jos en mä oikeasti jaksa, niin et pystyykö sitäkin jotenkin kuvaamaan toiselle, että mä huomaan, että sä tarvit mua tänään, mutta et mä en ihan oikeasti pysty. Tai tänään mä haluaisin vaan katsoa jotain sarjaa hissuksiin kahdesta. Niin yhtä lailla liittyen myös tuohon läheisyyteen ja seksiin, että ei ole mitään väärää haluta seksiä, mutta ei ole myöskään mitään väärää semmoisessa stressaavassa ja kuormittavassa tilanteessa, että huomaa, että keho ikään kuin menee ennemminkin kiinni tai on vaikea herättää seksuaalisia haluja. Toisille taas huomattavasti helpompaa. Ja voiko näitäkin jotenkin rinnakkaan kuunnella, että ei ole, toinen ei ole väärässä ja toinen ei ole oikeassa, vaan meillä on ikään kuin, niin kuin kaksi tarinaa, jotka on rinnakkaan, ja pystyykö mä kuulemaan sen sun ja virittymään sille ja hyväksymään sen, vaikka se ei olisi ehkä jo mun mielenkään. Ja voiko mä toisaalta kantaa vastuuta siitä omastani. Ihanasti tai jotenkin vähän surullisestikin kirjoitti yksi mies, että miesten toiveet ja tarpeet jokaisesta tuutista tulee koko ajan naisten toiveita ja tarpeita. Mutta ehkä miesten toiveilla ja tarpeilla ei olekaan väliä. Ja totta kai on.
tämä ei ole mikään mies-nais-kysymys tietenkään. Ja me ei olla kyllä mun mielestä lainkaan niin erilaisia kuin usein puhutaan. Puhutaan sitten heterosuhteista tai homosuhteista, vaan ennemminkin, että kyllä meillä se kaipuu läheisyyteen ja yhteyteen, nähdyksi tulemiseen, erityisesti meidän läheisissä ihmissuhteissa, niin kyllä se on aivan mielettömän tärkeä. Ja just sen takia se myös usein sattuu kaikkein eniten niissä suhteissa, jos toinen on koko ajan tavoittamattomissa tai ei käänny minua kohti. Että ei se tarvi kauhean ihmeellisiä tekoja, vaan ne tosi arkiset pienet sipaisut tai huomiot tai se, että pysyy jotenkin toisen mielessä, niin ne on hyvin koskettavia. Ruvetaan pikkuhiljaa lopettamaan. Mähän siis on puhunut näistä mun jutuista ehkä, mitä mä olin suunnitellut, niin varmaan on siis 10. Että on tulossa noin 18 parisuhdeosaa vielä. No ei, tämä oli vitsi. Vitsi, mutta täytyy miettiä, että onneksi näillä on joku määrä aikansa, koska mähän voisin puhua vaikka ensi perjantaihin saakka täällä, mutta tähän loppuun mä otan kaksi juttua ennen kuin mä otan sen harjoituksen. Musta yksi nainen kirjoitti ihanasti, melkein 60-vuotias nainen kirjoitti näin, että mitä sitten kun kaikki loppuu? Miten muistaa tämä tässä opittu hyvä, ettei se heti katoa, kun palataan arkeen? Musta oli todella hieno kysymys. Ja todella sellainen, että tiukoissa paikoissa ja poikkeuksellisissa paikoissa voi olla tosi, niitä ei mun mielestä pidä jotenkin liian aikaisin tai ei toiselle saa mennä tyrkyttämään, että hei, että tässä on nyt ihan tosi upea hetki oppia, vaan että jokainen käy näitä asioita eri tavoin läpi ja meidän nämä lähtökohdat ja tilanteetkin on erilaisia, mutta että kyllä myös kannattaa kumppaninkin kanssa ja yhdessä tai ystävän kanssa tai miksei koko perheen kanssa niin pysähtyä myös sille, että et okei, mitä me ollaan huomattu tässä, mikä meille on tuttua tai mitä me ollaan opittu tässä tai meidän elämässä tai mitä ihanaa tässä poikkeusajassa on ollut sellaista, joka me halutaan säilyttää jatkossakin. Ettei vaan niin kuin hypätä takaisin johonkin oravan pyörään tai että mitä me huomattiin, että mikä ei meille sovi. Tai jommalle kummalle meistä. Ja aika moni myös huomaa, että me ollaankin vahvempia kuin me ymmärrettiinkään. Ja me kestettiin aika hyvin tai me hitsauduttiinkin tiimiksi, joka on mielettömän tärkeä asia. Ei vaan se minä, vaan ennen kaikkea me. Ja sitten viimeiseksi mä otan tällaisen kysymyksen, joka liittyykin tuohon tehtävään, että reilu 30-vuotias mies kysyi näin liikuttavan kysymyksen, että miten voisin tarjota kumppanilleni, jolle tämä on ollut paljon vaikeampaa, jotain mitä odottaa, jotain mikä luo toivoa. Ja musta jo tämä ajatus oli niin ihana ja tämä, että tämä mies on miettinyt, että miten mä voisin mun kumppani, joka tässä tilanteessa on kovemmilla kuin minä, niin auttaa ja jotenkin. Ja myös tämä ajatus tuossa on toivoon liittyen, että jotain, mitä odottaa ja jotain, mitä tietenkin jo on. Ja tuossa oli niin hyviä parisuhteen ydinasioita, että mulla pysyy toinen ihminen mielessä. Vaikka tois kaupasta sen vaan lakupatukan, niin jos se on se toisen lemppari, niin se tarkoittaa sitä, että hei, sä olit mun mielessä. Tai lähettää kenties jonkun tsemppiviestin kokoukseen tai mitä ikinä. Ja se on meille kaikille läpi elämän tärkeää, että onko minulla se kokemus ja konkreettinen tuntuu, että mä pysyn sun mielessä. Että mun ei tarvitse väkisin sinne punkea tai jotenkin niin kuin vaatia, vaan että mä eläisin sun mielessä. Ja siinä meidän kannattaa ennen kaikkea miettiä, että miten hyvin me elätetään meidän näitä rakkaitamme mielessä. Ja sellainen viimeinen tehtävä, jota mä viikonlopuksi tai miksi ikinä suosittelisin, liittyy tehtävään, jonka mä teetän aina näillä parisuhdekursseilla, joita on vuosia pitänyt mun ystävän Johannan kanssa. Ja
Ja se on semmoinen tehtävä, että parit siellä loppuvaiheessa kurssia, niin tietenkin siinä on jo parin päivän rauhoittuminen takana, mutta että pyydän, että he pysähtyvät hetkeksi yksinään miettimään paperia kynän äärelle sitä, että mitä minä tarvitsen sinulta juuri nyt. Ja mä toivoisinkin, että te, jotka katsot tätä parina ja myöskin sinä, joka katsot tätä itseksesi, niin pysähdy miettimään kolme asiaa ja kirjoita ne ihan ylös paperille, että mitä minä tarvitsen sinulta juuri nyt. Ja sitten joka miettii itsensä kanssa, ne voi miettiä, että mitä mä tarvitsen juuri nyt ja miten mä voin itse siihen vastata. Ja tässä kohdassa saa olla nyt hyvällä tavalla itsekäs. Eli saa pyytää, mitä itse tarvii. Ja niin kuin, juju onkin siinä, että pystyykö me pyytää sieltä pehmeästä käsi, eikä niin, että sä et ikinä ole mun kanssa. On erilainen kuin, että mä tarviin, että sä oot joka päivä vaikka 10 minuuttia vaadet mun kanssa kuulumisia. Tai mä tarviin sulta apua lasten kanssa, että mä voin käydä yksin kävelyllä. Tai mä tarviin, että sä muistat suukottaa mua ennen kuin sä lähdet töihin. Ne voi olla kauhean pieniä, miettikää varsin konkreettisia asioita, jotta ne ei ole vaan sitä, että tarvitsee rakkautta, koska jos te lukee vaikka nämä tarpeet jääkaapin ovessa ja siellä lukee, että minä tarvitsen lisää rakkautta, no sekin on ihan hyvä, mutta sitä on vähän vaikea olla 3 viikon kanssa päästä miettimään, että hei, että huomattiinko me nämä. Ja te, jotka teette tämän kumppanin kanssa, niin kirjoittakaa ne ja lukekaa sitten vuorotellen ääneen. Ja se on usein ihan mielettömän koskettava hetki, kun pysähtyy sekä omien tarpeiden äärelle, että kuulee toisen, joka kertoo sieltä aika niin kuin sisimmästään käsin, mikä ei ole suinkaan aina meille helppoa, mutta se on niin kaunista ja koskettavaa, kun kertoo, että mä tarviin sua, sä voit vaikuttaa mun elämään ja mä annan sun vaikuttaa mun elämään. Mä päätän tämän illan lukemalla pienen laulun pätkän. Kuuntelin tuossa tänään päivällä lenkillä rakkausviikonloppulistani, joka on siis parisuhdekurssin lista ja Club for Fivein kappaletta mun lahjani. Ja mä ajattelin, että tämähän sopii mielettömän hyvin tähän tämän illan päätteeksi. En osaa sieluani kääntää nurin päin, mutta mun lahjani on rakastaa sua näin. En osaa sydäntäsi tulkita, mut vierellesi jäin. Suolan huudon suruistasi, sidon haavasse hellästi. Mun lahjani on rakastaa, mun lahjani on rakastaa sua näin. Oikein hyvää viikonloppua ja pitäkää itsestänne ja toisistanne huoli. Kiitos kun olit.